Suomen ja Ruotsin kannattaa liittyä NATOon, koska se lisää Itämeren alueen vakautta. Näin uskoo Helsingissä vierailut Viron parlamentin puolustusvaliokunnan puheenjohtaja. Marko Mihkelson toivoo myös tiiviimpää puolustusyhteistyötä Baltian maiden ja Pohjoismaiden välille. Sotilasliiton johtamaa Yhdysvallat on lisäämässä läsnäoloaan Euroopassa. NATO on palaamassa näkyvästi vanhalle mantereelle. Yhdysvallat aikoo nelinkertaistaa joukkojensa toimintabudjetin Euroopassa lähes 3,5 miljardin dollariin Venäjän uhan takia. More rotational US forces in Europe, more training and exercising with our allies, more pre-positioned warfighting gear and infrastructure improvements to support all this. Viro toivoo Baltiaan lisää vaihtuvia NATO-joukkoja. Paasikiviseurassa Helsingissä puhunut maan parlamentin puolustusvaliokunnan puheenjohtaja odottaa NATOn huippukokoukselta kesällä kasvavaa yhteistyötä. Will certainly give clear signal that NATO is united to defend against any possible threat all the members and of course we in Baltic states are very much interested to have very solid package. Oikeistolaisen Respublika-puolueen Mihkelson toivoo, että Suomi ja Ruotsi liittyvät sotilasliittoon. Yes. Yes, of course I'm saying that this is could be the best possible and positive solution to if we think about stability and predictability of situation in Nordic Baltic area for many years to come. Viro johtaa tänä vuonna Baltian maiden puolustusyhteistyötä. Maa hakee nykyistä läheisempiä suhteita Pohjoismaiden kanssa puolustuskysymyksissä. We are aiming to have more good sort of solution for future cooperation between Baltic states and NORDEFCO, the Nordic countries, including also Finland. Tämä tarkoittaa erityisesti tiedusteluyhteistyötä.